Imatran kylpylä. Majoitu mukavasti palveluiden ääressä tai luonnon rauhassa valintasi mukaan. Promenadi-hotellin tilavat huoneet antavat lomallesi rentoa mukavuutta. Ukonniemen loma-asunnoissa ja sviiteissä voit viettää todellista luontolomaa keskellä upeita Saimaan maisemia monipuolisine aktiviteetteineen, tinkimättä yhtään modernin loma-asumisen tasosta. Nyt voit valita loma-asumiseen myös uudet tilavat ja raikkaat Imatran kylpylävillashuoneistot. Imatran kylpylässä voit viettää myös erilaisia kokouksia, osallistua toiminnallisiin sporttileireihin alueen liikuntakeskuksissa tai muuten vain nauttia rauhasta ja kylpylän laadukkaista palveluista. Kello 11 halutaan mennä tuonne meidän ihanaan kylpylä-taikametsään uiskentelemaan ja rentoutumaan. Minkälainen paikka tämä on, tämä Imatran kylpylä, viettää kokousta? Oikein hyvä. Olen ollut useissa kokouksissa täällä, koska olen imatralainen, niin tätä suosimme kyllä aika paljon. Täällä on hirveän joustavasti yleensä nämä kokoustilat ja sitten tämä ruokailu ja kaikki onnistuu. Ja sitten tietysti aina on ollut mahdollisuus saada tähän sitten tällaisia virkistäytymispaketteja matkaan mukaan. Täällä on kerta kaikkiaan upeat puitteet niin talvella kuin kesällä. Kokouksia vetää tämän tyyppisiä. Täällä tulee käytyä keilaamassa enimmäkseen ja uimassakin tulee käytyä. Ja kello 14 joka päivä avataan ja illalla varsinkin on radat yleensä tupaten täynnä. Makunautintoja tarjoavat Imatran kylpylän erilaiset ravintolat, unohtamatta itsensä hemmottelua. Mitä katsoin, niin tuolla on aivan uskomattoman hieno toi seisova pöytä. Siitä Imatran kylpylä on suorastaan kuuluisa. Meillä on korkeatasoinen hieno buffetpöytä, joka rakentuu käytännössä 3 kertaa päivässä. Kylpylämaailma Taikametsä ja sen tarjoamat monipuoliset elämykset houkuttaa ja koukuttaa kylpyläkansaa tulemaan aina uudelleen ja uudelleen Imatran kylpylään.